Jesua ilmestyy Torassa. Tämän viikon toraosa on nimeltään Haasinu, joka tarkoittaa kuunnelkaa. Sarja Jesua ilmestyy Torassa on tehty Shabbat Shalom Raamatun opetussarjan pohjalta. Lisätietoa saat videon ohjekentässä. Siitä me tiedämme tuntevamme hänet, että pidämme hänen käskynsä. Tämän viikon tekstiosa koostuu 1 luvusta, jonka sisältö eroaa täysin muista aikaisemmin tutkimastamme. Toisin kuin kaikki historiallinen tekstimateriaali, kaikki ohjeet, lait ja määräykset, tämä on sen sijaan laulu. Tämä on profeetallisia varoituksia sisältävä laulu, jossa Mooses Jumalan hengen vaikutuksesta kutsuu Israelin kansaa vaeltamaan Herran kanssa. Jos he eivät seuraisi Herraa, tämä laulu olisi todistus Jumalan vanhurskaudesta, ja hän sanoi, että aikojen lopulla teitä kohtaa onnettomuus, koska te teette sellaista, mikä on pahaa Herran silmissä. Mutta missä löydämme Messiaan tässä laulussa, ja mikä rooli hänellä on näissä varoituksissa? Katsotaan seuraavia otsikoita. Hän on kallio. Hän oli kallio erämaassa. Hän oli kallio, joka valloitti maan. Hän on kallio, joka hylättiin. Hän on kallio, joka murskaa Israelin viholliset. Tässä laulussa on monia erilaisia kuvia Jumalasta, mutta mikään ei ole yhtä selkeä kuin kuva kalliosta. Hebreaksi Hatsur. Sana Tsur käytetään yleensä kivilohkareista tai kalliomuodostelmista. Kuitenkin ei vain tässä tekstissä Jumalaa kutsuta kallioksi, vaan myös monissa muissa Raamatun paikoissa. Kallio on luotettava, luja ja vahva, ja se kestää sukupolvesta toiseen. Jumalassa ei ole vääryyttä. Hän seisoo lujasti ja varmasti, ja hän on turvallinen paikka, josta ihmiset voivat löytää turvaa. Mutta ei ainoastaan Israelin Jumalaa verrattu kallioon. Myös joidenkin pakanakansojen jumalia kuvataan samalla ilmauksella. Katso 5. Mooseksen kirja 32, jakeet 30-31. Tämä saattaa johtua siitä, että epäjumalat kaiverrettiin usein suoraan kallioon. Mutta Mooses tekee kuitenkin hyvin selväksi, ettei ole edes mahdollista verrata heidän kalliota, eli heidän epäjumaliaan, meidän kalliomme. Heidän kallionsa olivat kuolleita kiviä, kun taas Israelin kallio on elävä Jumala. Sen lisäksi, että Jumalaa kutsutaan vanhassa testamentissa kallioksi, Messias on myös saanut tämän nimen. Jesaja 8, jakeet 12-15 puhuu kalliosta. Jae 13 puhuu Jumalan pyhyydestä, mutta sitten Jumala kuvailee itseään seuraavasti. Hänestä tulee loukkauskivi ja kompastuksen kallio. Sana Messias ei mainita tässä Jesajan kirjan osassa, mutta tätä tekstiosaa pidetään Talmudissa Sanhedrin 98a messiaanisena tekstinä. Myös ensimmäisessä Pietarin kirjassa 2:8 voimme nähdä, että Jesuan varhaiset seuraajat uskoivat, että Jesaja 8 ja 14 koskevat Messiasta. Mooseksen jäähyväislaulu alkaa lyhyellä katsauksella Israelin historiaan, ja hän antaa kuvan kalliosta olla teemana. Jakeessa 7 hän sanoo kansalleen, muistele muinaisia päiviä, ajattele menneiden sukupolvien vuosia. Ensin hän kertoo, kuinka Jumala valitsi heidät ja määräsi heille asuinpaikan. Jakeet 8-9. Jakeissa 10 ja 11 hän puhuu, kuinka Jumala oli heidän kanssaan erämaassa kuin kotka, joka vartioi poikasiaan, ja kuinka hän joskus kantoi niitä siivillään. Jumala varjeli Israelin. Hän suojeli häntä kuin silmäteränsä. Jae 10. Ja Herra yksin johdatti heidät, eikä hänen kanssansa ollut ketään vierasta Jumalaa. Jae 12. Hyvin vanha rabbiininen perinne kertoo,
että kallio, josta vesi virtasi Mooseksen lyötyä sitä sauvallaan, se kallio seurasi Israelin kansaa koko erämaan matkan ajan. Perinne kertoo, että heillä oli aina mukanaan vierivä kivi, joka antoi heille vettä. Talmud Taanit 9a mainitsee Mirjamin lähteen, joka oli se kivi, johon Mooses löi. Juutalaisen perinteen mukaan kallio siis seurasi Israelin lapsia erämaan matkan aikana. Meistä tämä saattaa tuntua oudolta, mutta älä ole liian nopea hylkäämään tätä tulkintaa. Paavali tiesi myös nämä ajatukset, ja hän sovelsi niitä Messiaaseen ensimmäisessä korintolaiskirjeessä 10, jakeet 3-4. Ja siellä voimme lukea, kuinka Paavali kehittyi Midrasin erämaan matkan tapahtumien yhteydessä. Hän puhuu Israelin lapsista ja sanoo seuraavasti. Kaikki söivät samaa hengellistä ruokaa ja joivat samaa hengellistä juomaa. He joivat hengellisestä kalliosta, joka seurasi heitä. Se kallio oli Kristus. Tiedämme siis, mistä Paavali sai käsityksen hengellisestä kalliosta erämaassa. Mutta kuinka hän osasi yhdistää kallion Messiaaseen? Paras vastaus tähän kysymykseen on, että Jumala itse puhui siitä hänelle. Joten voimme nähdä, että Messias ei ollut vain Israelin hengellinen kallio. Hän oli myös se kallio, joka seurasi Israelin lapsia koko erämaan matkan aikana, aina luvattuun maahan asti, aivan kuten tämän viikon tekstiosan laulu kertoo meille. Mooseksen laulun seuraava osa käsittelee asioita, joita Israelin lapset eivät vielä olleet kokeneet, mutta joista he pian tulisivat osallisiksi. Mooses näkee jakeissa 13 ja 14 tulevaisuuteen, aikaan, jolloin he olisivat vihdoin luvatussa maassa ja pääsisivät osallisiksi kaikesta hyvästä, mitä maalla oli tarjottavanaan. Israelin lapset sai syödä pellon antimia, nauttia voita lehmistä, maitoa lampaista ja juoda viiniä ja rypäleen verta. Sitten hän viittaa jälleen kallioon. Jakeessa 15 luemme, että huolimatta kaikesta siitä hyvästä, jonka Herra antoi heille, niin he halveksivat pelastuksen kalliota. Olemme jo todenneet, että tämä kallio oli Messias. Messias ei siis ollut vain heidän kanssaan alusta alkaen, vaan hän seurasi heitä aina luvattuun maahan asti. Mutta millä tavalla Messias oli heidän kanssaan, kun he valloittivat maan? Kun Joosua oli menossa valloittamaan Jerikoa, hän näki miehen seisovan edessään, paljastettu miekka kädessään. Katso Joosua 5, jakeet 13-15. Mies sanoi olevansa Herran sotajoukon ylipäällikkö. Silloin Joosua lankesi kasvoilleen maahan ja palvoi häntä. Ja kun mies sanoi Joosualle, että hänen piti riisua kenkänsä, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä, niin ihan varmaan miehen on täytynyt muistuttaa Joosua siitä, mitä hän ja Mooses kokivat Herran edessä Siinain vuorella. Eikö Mooseskin joutunut riisumaan kenkänsä Herran edessä? Näemme myös, että mies, joka ilmestyi Joosualle, hyväksyi hänen palvonnan, eikä estänyt häntä sitä tekemästä. Kun kaikki laitetaan yhteen, näemme, että vaikka tekstin voisikin tulkita siten, että erityisen korkea-arvoinen enkeli ilmestyi Joosualle, niin Joosuan on täytynyt huomata, että tämä mies oli jotain enemmän kuin ainoastaan luotu enkeli, jolla on korkeampi arvo. Hän oli kuin Herran enkeli, joka itse asiassa on sama kuin Jumala, eli näkyvä ilmentymä näkymättömästä Jumalasta. Siksi uskon, että tämä Herran sotajoukon ylipäällikkö ei ollut kukaan muu kuin Messias. Se kallio, joka tuli Joosuan luo vakuuttamaan hänelle ja koko Israelin armeijalle, että Jumala oli heidän kanssaan, nyt kun he olivat valtaamassa Kanaanin maata. Jumala halusi tällä tavalla osoittaa, ettei hän ollut vain heidän kanssaan erämaan matkan aikana. Hän oli myös heidän kanssaan ja antaisi heille voiton heidän kotimaassaan. Nyt olemme tulleet Mooseksen laulun traagiseen osaan. Jakeeseen 14 asti Jumala on kutsuttu kallioksi, joka antoi turvaa ja voimaa hauraalle Israelille.
Pian sen jälkeen, kun Israel tuli luvattuun maahan, hän hylkäsi Jumalan, joka oli tehnyt hänet. Jäi 15. Kun he jättivät Jumalan, oli tuloksena se, että he uhrasivat jumalille, joita he eivät tunteneet, uusille äsken tulleille. Jäi 17. Ja jäi 18 sanoo, sinä et välittänyt kalliosta, joka sinut synnytti. Unohdit Jumalan, joka antoi sinulle elämän. Koska Vanha testamentti käyttää useissa paikoissa ilmaisua kivi tai kallio Messian yhteydessä, on odotettavissa, että myös Uusi testamentti tekee niin. Vanhassa testamentissa on itse asiassa 3 tällaista kalliokuvaa. Yksi tärkeimmistä Uuteen testamenttiin liittyvistä kallioteksteistä löytyy Psalmista 118, jakeet 22-23, joka sanoo näin. Se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakiveksi. Herralta tämä on tullut. Se on ihmeellistä meidän silmissämme. Suurin osa muinaisen Israelin rakennuksista rakennettiin kivestä. Israelin lapset saivat käyttöönsä hyvin erikoisen kiven heidän rakentaessaan kansakuntaansa. Kiven, jonka he jostain syystä päättivät, etteivät he tarvitse, tai jolla ei ole käyttöä. Tuo kivi on 5. Mooseksen kirjan 32 mukaan kallio heidän Herransa ja Jumalansa. Israelilla olisi monia hienoja johtajia ja myös monia, jotka eivät olleet niin hyviä ja jotka he asettivat erittäin korkeaan asemaan. Mutta se kaikista tärkein johtaja, jonka kautta koko kansakunta oli tarkoitus rakentaa, se hylättiin. Matteus 21 ja 42, Markus 12 ja 10, Luukas 20 ja 17 lainaavat tätä tekstiä psalmissa 118 ja sitä sovelletaan Jesuaan. Hän on ainoa, joka on pätevä hallitsemaan Israelia ja hän on ainoa perustus, jolle Jumalan seurakunta voidaan rakentaa. Tästä huolimatta Israelin uskonnolliset ja poliittiset johtajat hylkäsivät hänet. Huomaa, että evankeliumit kuitenkin vahvistavat, että suurin osa ihmisistä olivat innoissaan hänestä. Hylätty kivi jäi hylätyksi. Uusi testamentti vahvistaa, että se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakiveksi. Tämä teksti osoittaa, että Messiasta eivät ottaneet vastaan ne, jotka rakensivat Israelia. Mutta Jumalan suvereenin tahdon ja Messian ansion vuoksi Jesua on tärkein osa tässä rakennuksessa ja tärkein henkilö koko Israelissa. Seuraavaa kuvaa kalliosta lainataan Jesajan kirjassa 28 ja 16, ja se mainitaan 3 eri paikassa Uudessa testamentissa. Ensimmäisessä korintolaiskirjassa 3, 10-11, Efesolaiskirjassa 2 ja 20 ja ensimmäisessä Pietarin kirjassa 2 ja 6. Jesajan mukaan tämä on kivi, joka on tutkittu ja koeteltu. Tämä on se kallio, jolle Israelin on aina rakennettava, ja tämä pätee erityisesti siihen Israeliin, jossa on myös pakanakansoista oksastettuja ihmisiä. Tätä Uuden testamentin kirjoittajat tarkoittivat näissä teksteissä, lainatessaan Jesajan lukua 28 ja 16. He opettivat, että Jumalan kansa rakentaa menestyksekkäästi, jos he rakentavat Messian lujalle ja koetetulle perustalle. Jumalan seurakunnan rakentaminen mille tahansa muulle perustalle johtaa katastrofiin. Tämä kivi ei ole vain kivi, jota rakennustyöntekijät käyttävät, vaan se on kivi, joka saa ihmiset kompastumaan ja kaatumaan. Jesajan kirjan lukuja 7-12 kutsutaan useimmiten Immanuelin kirjaksi, koska se kuvaa henkilöä nimeltä Immanuel, joka tarkoittaa Jumala kanssamme. Luku 7 ennustaa hänen ihmeellisestä syntymästä. Luku 8 puhuu Immanuelin maasta. Luvut 9 ja 10 hänen syntymästään, kun taas luku 11 kertoo hänen suuremmoisesta valtakunnastaan. Ja luku 12 on laulu Immanuelille.
Keskellä Immanuelin kirjaa profeetta muuttaa kuvaa hieman ja viittaa hänen kivenä tai kalliona. Kalliona hän on turvallinen pyhäkkö kaikille, jotka etsivät turvaa hänen luonaan. Ennen kaikkea tämä rohkaisisi Juudan johtajia jättämään omat suunnitelmansa syrjään ja luottamaan sen sijaan täysin Jumalan, heidän kallionsa turvallisuuteen. Tämä turvallinen kallio olisi kuitenkin syy siihen, miksi samat ihmiset kaatuisivat siihen, elleivät he luottaisi siihen. Kallio Immanuel on tietysti Messias. Kaikille, jotka ottavat hänet vastaan, hän on ainoa turva, mutta niille, jotka eivät halua ottaa häntä vastaan, hänestä tulee kompastuskivi, loukkauksen kallio. He voivat vahingoittua, jos he eivät käytä tätä kiviä tavalla, jolla Herra on tarkoittanut sitä käytettävän. Teille siis, jotka uskotte, se on kallis, mutta niille, jotka eivät usko, on se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, tullut kulmakiveksi ja kompastuskiveksi ja loukkauskallioksi, koska he eivät tottele sanaa, niin he kompastuvat, ja siihen heidät on pantukin. Mooseksen laulun viimeinen osa käsittelee hyvin kaukaista tulevaisuutta Israelin historiassa. Kyse on ajasta, jolloin Israelin kimppuun sen luopumuksen seurauksena hyökkäävät katkerat viholliset, ja se tulee olemaan kauhea aikaa Jumalan kansalle. Aivan viimeisessä jakeessa kuitenkin annetaan toivon pilkahdus. Se puhuu siitä, kuinka Jumala Israelin kallio tulee kostamaan palvelijoittensa veren ja kuinka hän toimittaa sovituksen maalleen ja kansalleen. Jae 43. Vaikka sanaa kallio ei mainita tässä jakeessa, se on kuitenkin siellä, koska muualla laulussa viitataan Jumalaan Israelin kalliona. Profeetta Sakarian mukaan Israelin historiassa tulee aika, jolloin Israelin viholliset eivät enää ole uhka kansalle. Mutta mitä tekemistä tällä on Messian kanssa? Löydämme vastauksen tähän kysymykseen Danielin kirjasta 2, jakeet 24-35. Tässä voimme lukea, että Babylonin kuningas Nebukadnessar näki outoa unta ja että Daniel sai tehtäväkseen kertoa hänelle, mitä uni tarkoitti. Nebukadnessar näki unessaan suuren patsaan, jonka pää oli kultaa, rinta ja käsivarret hopeaa, vatsa ja lantiot kuparia, reidet rautaa ja jalat osittain rautaa ja osittain savea. Uni koski suurelta osin Israelia hallitsevia tulevia kansoja, babylonialaisia, persialaisia, kreikkalaisia ja roomalaisia. Viimeisen ajanjakson aikana tapahtui kuitenkin jotain hyvin outoa. Daniel sanoo, että kun Nebukadnessar katsoi kuvaa, niin irtaantui yhtäkkiä kivilohkari ihmisen käden koskematta. Se iski kuvapatsasta jalkoihin, jotka olivat rautaa ja savea, ja murskasi ne. Mutta kivestä, joka oli murskannut kuvapatsaan, tuli suuri vuori, ja se täytti koko maan. Onneksi Daniel välittää myös tulkinnan tälle unelle. Hän sanoi, että sinä aikana, jona se sekalainen 10 varpaan valtakunta hallitsee, Jumala perustaa valtakunnan, jota ei koskaan tuhota. Katso Daniel 2, jakeet 44 ja 45. Kivi edustaa valtakuntaa, joka Jumala perustaa maan päälle. On selvää, että kaikki valtakunnat, joista tämä uni puhui, aiheuttaisivat ongelmia Israelille ja Jaakobin jälkeläisille. Heille ei tule vapautusta, kunnes Jumalan valtakunta on perustettu. Israelilla on oleva ongelmia maailman poliittisten voimien kanssa, ja nämä ongelmat pysyvät, kunnes kallio, eli Messias, tulee. Ja kun hän tulee, hän perustaa iankaikkisen valtakunnan, joka tuo vanhurskauden kaikille maan kansoille.